Messi sai jo hoikoon, nappasi Åland Unitedista aika komea 4-2 voita. Minkälainen peli mielestäsi tänään oli? No, peli oli... No ensinnäkin, että se oli ihan erilainen verrattuna viime viikon peliin. Joukkue oli ihan eri asenteen liikkeellä. Ja todella tärkeä voitto ja siis kaiken kaikkiaan niin kuin taisteluvoitto. Et me oltiin päätetty, että meidän on pakko kääntää meidän kelkan suunta ja näin me tehtiin. Et ei ollut kaunista aina, mutta 3 pistettä, niin se on hyvä. Pääsit itse tekemään 2 maalia, minkälainen oma päivä puhteesi oli? No, ei lähtenyt ainakaan hyvin liikkeelle. Et mulla oli itselleni vähän sellainen olo, että siinä peli alussa, että mä seison väleissä koko ajan, mutta sitten kun Pasi nosti mut sinne ylemmäs, niin rupesi tuntua, että joo, et kyllä tää tästä. Ja sitten mä päätin puoliajalla, mä tein hattutempun, siitä jäi uupuun, mutta mä tein vaan 2, mutta se riitti sitten. Miten oikein kuvailisit teidän alkukautta? Siellä on tosiaan Rökälle voitto Tipsistä ja sitten viime kierrokselta vähän mairittelevampi tappio, niin minkälainen alkukausi on oikein ollut? No, niin kuin tulokset kertoo, niin tosi ailahteleva. Et meillä on nuoria pelaajia, mutta ei sitä oikeastaan senkään piikkiä voi silleen laittaa. Ehkä se on se, että ei ole niin kauan tämä joukkue ollut sitten osiltaan yhdessä, en tiedä. Joo. Te olette asettaneet kauteen kovan tavoitteen, mitalli, ehkä jopa kultainen sellainen. Onko tässä joukkueessa edelleen kuitenkin potentiaalia siihen? Potentiaalia löytyy varmasti, se pitää vaan kaivaa esiin, että jokaiseen peliin pitää tulla sellaisella asenteella, kun lähdettiin pallokissoja vastaan eka peliä tänään, niin sitten on potentiaalia vaikka mihin, mutta ei me niinku missään nimessä luovutettu olla vielä. Joo.